Kirveslive jatkuu Tapparan Kirvesklubilta ja nyt vieraana Tapparan päävalmentaja Jussi Tapola. Jupe, mites pitkät mestaruusjuhlat tuli pidettyä? No muutama päivä siinä juhlittiin poikien kanssa ja kyllähän se tietysti koko aika mielessä oli jo pidemmän aikaa. Meidän valmentajien kanssa käytiin sitten tuo Denverissä katsoa vähän sekä työ- että tämmöinen palkintomatka, mitä seuralta saatiin, mutta päästiin tutustumaan Coloradon organisaatioon, katsoa siellä pelejä ja päästiin katsoa harjoituksia ja palavereitakin jopa, että voisi sanoa, että juhlittiin myös työn merkeissä. No se on aina parasta mahdollista, mutta mitä sieltä tarttu matkaan? Tiedetään, että Colorado pelaa tällä hetkellä Stanley Cup-finaaleissa, eli myös sikäläisen sarjan tällainen menestyvä joukkue tällä hetkellä. Onko sieltä paljon otettavissa oppia? No tietysti ne pelit on aina semmoisia, että pystyy tarkkailemaan, mitä se yksittäiseltä pelaajalta vaatii. Meilläkin on kuitenkin paljon pelaajia, jotka haluaa myös NHL ja kehittyä sinne. Ja silloin, kun itse pääsee paikan päälle, katsoo heidän harjoitteluun, heidän pelaamista vielä tuossa playoff-vaiheessa, missä tietää, että molemmat joukkueet laittaa kaikkeensa likoon, niin se antaa myös meille työkaluja ja sitten kehittää heitä siinä arjessa kohti NHL, mitä pieniä asioita siellä pitää tehdä paremmin kuin esimerkiksi liigassa. Ja totta kai, kun päästiin seuraamaan vielä palavereita, nähtiin, mitä valmentajat tekee, miten he valmistaa joukkuettaan tämmöisiin playoff-peleihin, mitä he käyvät sitten pelien jälkeen läpi, niin tietysti siellä omaankin toimintaan, kun katsottiin videoklippejä semmoinen 50 yhdessä ja sitten mietittiin, että kuinka paljon niistä olisi voinut esimerkiksi Tapparan palaverissa olla, niin aika moni. Eli paljon samoja asioita käydään läpi sielläkin kohti pelejä ja siinä mielessä hyvä nähdä, että vaikka NHL jossain kohtaa aikaisempina vuosina on ollut hyvin erilainen sarja, niin nykypäivänä parhaat joukkueet pelaa hyvin, hyvin eurooppalaisittain, voisi sanoa, ja he painottaa samoja asioita kuin esimerkiksi me täällä. No jos tullaan tähän meidän arkeen, kesäkuun puoliväli on ylitetty, missä Tappara menee ja ajattelen ensi kautta. No toivottavasti on pojat risteilyltä palautunut hyvässä kunnossa, että sitähän tässä nyt ensimmäisenä aina toivoo, mutta sanotaan näin, että nuoret on harjoitellut yhdessä jo useamman viikkoa ja siellä on hyvä meininki päällä. Meillä on paljon nuoria, joiden tavoitteet on kovat ja siellä on paljon pelaajia, jotka haluaa ensi vuonna raivata itsensä vakikokoonpanoon pelaamaan isompaa roolia. Meillä on varattavia pelaajia, muun muassa varmasti Hamara ja Rönni tullaan varaamaan Kulonummi, mä uskon, kanssa. Ja heidän tavoitteet on ottaa iso askel kohti liigapelejä ja iso rooliin siellä. Ja sitten meidän kokeneet on ollut enemmän osa omillaan, harjoittelee omassa kotikaupungissaan, Kemiläinen harjoittelee Jyväskylässä, Savinainen Helsingissä. Osa harjoittelee täällä Puistolan Pasin johdolla. Tehty vähän heitä kuunneltu siinä, että minkälaisen kesän he haluaa, koska meille jäi hyvin lyhyt tämmöinen yhteinen harjoittelujakso. Ja sitä ei niin kuin sillaisenaan käytetty tänä kesänä. Ja kaikki on motivoituneena kyllä, että he tietää, kuinka paljon taas meiltä vaaditaan ja oletetaan sitten, kun syksy tulee. Kaikki vastustajat tulee varmasti meitä vastaan sillä mielellä, että nyt näytetään Tapparalle, että me ollaan heitä parempia. Niin, hallitsevan mestarin päänahka on varmasti haluttu. Mitäs joukkue, tuossa nyt äsken Kimmo Vähäruoholan kanssa juteltiin noista rakennusasioista, mutta mitäs sä näet, miten valmiit palaset tällä hetkellä on jo ajatellen vaikka sitten ihan liigan alkua? No kyllä me varmasti vielä tässä keskusteluja käydään, että minkälainen joukkue tulee olemaan elokuun alussa, mutta se on tosiasia, että mä ainakin meidän organisaationa ja valmennuskin haluaa antaa meidän lahjakkaille nuorille myös sen mahdollisuuden kasvaa. Ja se on tätä liigakiekkoa parhaimmillaan, että meillä on kokeneita jo kyntensä näyttäneitä pelaajia, jotka pystyy johtamaan joukkoja ja olen siellä kärkirooleissa, vastuullisissa rooleissa. Mutta sitten meillä on myös nuoria, nousevia pelaajia, jotka tuo siihen arkeen kilpailua, jotka menee eteenpäin, joten kehityskaari voi olla semmoinen kuin esimerkiksi Petteri Puhakalla viime kaudella, että ehkä syksy ei vielä ole semmoinen, että on ihan näyttävimmillään, mutta sitten ratkoo pelejä jo keväällä. Ja sitähän me haetaan, jos ajatellaan meidän finaalivastustaja Tepsiä, niin siellä oli koko heidän johtava osasto oli oikeastaan omia nuoria. Ja liigassa on hyvin vaikea menestyä ilman sitä osastoa, että jos sä yrität ostaa tavallaan pelaajia, kokeneita pelaajia, niillä menestyä, niin ne ei ole oikeastaan minkään joukkueen kohdalla onnistunut koskaan. Että aina voittanut joukkue sisältää myös sitä omaa sisäistä kasvua ja nuorten esimarssia, ja me halutaan olla semmoinen joukkue, joka on monipuolinen, niin meillä on parassa, niin sanotussa parhaassa pelaajan iässä olevia, sanotaan 25-30, sitten meillä on kokeneempia parhaassa iässä olevia pelaajia ja nuoria nousevia pelaajia. Kaikkea tarvitaan, se on selvä asia. Mitäs ajatuksia ensi kausi noin pelillisesti? Nähdäänkö me samanlaista Tapparaa vai kuinka tarkasti on jo piirretty se, että mihin suuntaan peliä halutaan kehittää?
No voisi sanoa, että liiga tulee varmasti pikkasen muuttumaan taas pelaamisen osalta. Et jossain kohtaa liiga oli menossa siihen, että mennään vauhdikkaasti päästä päähän. Ja mä uskon, että nyt taas puolustetaan keskustaa enemmän ja pelataan kontrolloidummin enemmän, hyökätään yhdessä enemmän. Ja tavallaan semmoinen viisikko taktinen peli tulee kyllä korostumaan hyvin paljon. Saa nähdä, missä kohtaa liiga menee, mutta kyllä meillä on selkeä sapluona, miten me halutaan omaa peliä viedä eteenpäin. Ollaan viety sitä jo oikeastaan, jos ajatellaan viime kautta, niin ollaan tehty tiettyjä kokeilujakin ja ne on antanut tiettyä oppia ja löydettiin aika hyvä sapluuna sitten varsinkin sen vuoden vaihteen jälkeen. Ja mä uskon, että ei meillä isoa tarvetta ainakaan sitä on muuttaa, mutta parantaa sitä peliä siellä pelin sisällä. Aina pitää parantaa, tämähän on tunnettu kiekkoklisee. Tuossa kun äsken puhuttiin noista, että nuoria tarvitaan, sitä kasvunvaraa tarvitaan, ja sitten se kokeneiden pelaajien osuus. Kohta sainataan aika merkittävä sopimus, varmasti Tapparan ensi kautta ajatellen. Minkälaisen pelaajan Tappara saa, Jori Lehterästä kun puhutaan? No kyllähän Tappara saa ykkössentterin ja huippu ylivoiman pelaaja ja huippu hyökkäyssuunnan pelaaja, mutta mun mielestä Jorissa parasta on myös se, että hän on myös tunnollinen puolustamaan, pystyy pelaamaan hyvin alivoimaa, voittaa aloituksia, hoitaa kamppailuja, että ei ole missään nimessä semmoinen pelkästään taitopelaaja tai taitosentteri, vaan on kokonaisvaltainen pelaaja. Ja mä uskon, että Jorillekin tämä liigaympäristö on hyvä asia, että koska me harjoitellaan ihan eri tavalla kuin KHL:ssä esimerkiksi harjoitellaan. Siellä pelataan ja matkustetaan ja palautellaan. Ja liiga kuitenkin on sarja, missä koko ajan joka päivä harjoitellaan siinä mielessä, että pelaaja kehittyisi. Pelimatkat ei ole niin pitkät ja harjoitusmäärät on varmasti moninkertaiset verrattuna KHL. Mä uskon, että hän tulee myös hyötymään tästä niin kuin jaksosta ja kehittymään vielä pelaajana. Et mä uskon, että Jorissakaan ei parasta nähdä vielä syksyllä, vaan sitten vasta keväällä. Niin, mekin on joskus haastatteluissa puhuttu siitä, että KHL:stä tulevat pelaajat ei välttämättä ole ehkä fyysisesti terävimmillään. Niin mitäs pitkä projekti se on, että Jori saadaan huippukuntoon? No tietysti tämä kesä ratkaisee paljon, että minkälaisessa pohjakunnossa on mies niin kuin tästä kohtaa ja sen eteen hän tekee varmasti töitä. Mutta otetaan nyt vaikka esimerkiksi Savinaisen Vellu, niin ensimmäinen kausi oli kuitenkin urheilullisesti vielä vähän haastavaa. Että ei hän missään nimessä parastaan saanut silloin irti, mutta toisella kaudella sitten joku asiat oli paremmalla tolalla, niin kunto oli ja esitys oli jo ihan eri tasosta, että se pitää paikkansa. Että KHL:ssä useamman vuoden viettäneet, niin ei välttämättä tämä liigan tempo tulee monesti vähän niin kuin silmille. Mä uskon kyllä, että Jorin kanssa päästään hyvin samalle aaltopituudelle ja hän on heti kyllä syksyllä jo valmis, että ei tarvitse tämmöistä siirtymäaikaa ottaa tässä kohtaa. No kysytään kohta mieheltä itseltäänkin sitä, mutta ei muuta. Kiitokset Jupe tästä. Hyvä, kiitos.